kuule näin. Minulla on oikeus hämpyillä ja vetää se kurkista sieltä ihan milloin vaan minä haluan. Näin se on suomutettu asema, jos siitä minne luo. Niin minä olen kyllä ihan sitä mieltä, että kyllä kannattaisi kaikkien tulla katsomaan tuo karavanarit, kun se on kyllä ihan ihmeellistä, miten sitä tuleekin nokakkaan. Tiellä näkee vaikka minkälaista ihmeistä, kun tiellä vähän pyörii, niin kyllä se on silleen, että kyllä kannattaa kesää täällä viettää. Ja muuten niin kuin minä kyllä olen nähnyt, että tiellä on myöskin julkkiksia ja minä kyllä ajattelin kysyä niitä nimikirjoituksia ja kannattaa kyllä teidänkin kysyä, että kyllä se on semmoista hauskaa hommaa luvassa.